aika hyvin kyllä löytyy edustettua kaiken näköistä. Mutta tota, jännä, kun tiedän, että tuli tuota Rovaniemeltä Hämeenlinnan kautta suoraan lahtenaisena tänne Tampereelle, niin mua kiinnostaisi, että kävitkö Hämeen kadulla tänään? Pakko sanoa, että en käynyt Hämeen kadulla tänään. Joo, kun meillä on tota, tosiaan se laitettu uudestaan, niin kuin moni Tampereella paljon ollut tietää, niin siellä on ne pirkkalaisveistokset, ja ne on sieltä 20-luvulta, niin ne on 20-luvulla tehty, Väinö Aaltosen tekemät, niin silloin kun ne tehtiin, niin niistä ei kauheasti tykätty, kun niillä oli kuulemma ihan suhteettoman suuret päät. Näin legenda kertoo, että 20-luvulla oli tämmöinen ongelma, mutta siinä on ihan selkeä syy. Niillä on ollut kuulemma turkulaiset mallit. Mutta tota, en tiedä sitten kuinka pitää päkkänsä, mutta epä vaikea sanoa, mutta nyt ollaan päästy illassa siihen vaiheeseen, että meillä on tämän hämäläisen partiotoiminnan 100-vuotisjuhlan ohjelmassa juhlakaala ja palkintokaala. Olepa hyvä. Kyllä. Illan ensimmäisenä palkintokategoriana on Hämeen partiopiiri ry:n kultainen ansiomitalli. Hämeen partiopiiri ry:n kultaisen ansiomitalli voidaan myöntää partiojohtajalle, joka on hopeisen ansiomitalin saatuaan edelleen erittäin ansiokkaasti ja pitkäjänteisesti osallistunut lippukunta- tai piiritoimintaan, taikka on erittäin ansioitunut maamme partiotoiminnassa. Ja palkinnon tulee meille jakamaan Hämeen partiopiiri ry:n puheenjohtaja Anni Ylinen ja varapuheenjohtaja Henri Pakman. Kiitos. Ja ehdokkaat ovat... Ensimmäinen ehdokas on Pirkko Erä, Lahdinen. Riina Aspila, Eräpirkot. Laura Grönlund, Näsin tytöt. Henna Heikkilä, Liekkitytöt. Päivi Jaatinen, Karhun Samoja. Harri Länsipuro, Harjun Pojat. Kaija Rinne, Tampero. Heini Salovihra, Riihimäki. Perttu Vilman, Lähteenvaara. Ja tänään meillä on ilo ilmoittaa, että kaikki edellä mainitut teille on myönnetty tänään Hämeen partiopiirin kultainen ansiomitali. Tervetuloa tänne lavalle.
Hyvät ansiomerkin saajat, haluan ensisijassa kiittää teitä siitä pyyteettömästä työstä, jota olette tehneet partiopiirimme hyväksi. Kiitämme ihan liian harvoin. Partio perustuu vapaaehtoisuuteen, mikä tekee siitä entistäkin arvokkaampaa. Meistä kenenkään ei ole pakko olla mukana, vaan olemme kaikki mukana omasta vapaasta tahdostamme. Kertoo paljon niin partiotoiminnasta kuin teistä vapaaehtoisina, että olette valinneet sijoittaa sen kalleimman, mitä teillä on, eli aikanne, partiotoimintaan. Iso kiitos piirin puolesta siitä. Partion rikkaus on myös vapaaehtoistyön monipuolisuus. Näen edessäni joukon partioesikuvia, jotka ovat tehneet partiouransa hyvin monipuolisesti erilaisilla toimenkuvilla. Partiossa tarvitaan todella monipuolista osaamista, ja olemme äärimmäisen kiitollisia siitä, että olette halunneet antaa osaamistanne piirin käyttöön. Ansiostanne olemme voineet mahdollistaa partiotoimintaa lapsille ja nuorille eri puolilla piiriä. Kaikki te olette nousujohteisesti myös kehittäneet piirin toimintaa omalla toimialueellanne. Olette kokeneet tärkeäksi piirin asiat ja toisaalta myös sen vaikuttavuuden, mikä partiotoiminnalla on. Kiitos siitä, että olette tarttuneet toimeen, kun tarve on sitä vaatinut. Ilman nousujohteista ja pitkäjänteistä partiotoimintaanne, hämäläinen partio ei olisi sitä, mitä se nyt on. Kiitos. Voisin sanoa pari sanaa, ääni värisee vielä siitä, mutta tämä todella iso yllätys ja kiitos kaikille teille. Mä haluaisin sanoa, kelle mä haluan omistaa tämän merkin ja kuka on mun suuri esikuva, joka täällä on läsnä. Eli ilman Ellu Alankoa mä en olisi tässä. Ellu on ollut mun suuri esikuva, ystävä. Partiojohtaja ja ikuinen partiotyttö. Ja Laura Pöyry on tässä mun vieressä. Haluan omistaa tämän merkin Helga Kreffelle, joka on ollut Lauran iso esikuva. Ilman teitä me ei oltaisi tässä Lauran kanssa. Ja mä luulen, että koko tämä porukka jakaa tämän historian ison merkityksen, mikä meillä on partiossa ja se, että me sukupolvelta toiselle voidaan välittää tätä meidän hienoa aatetta ja hienoa osaamista. Kiitos. Kiitos. Sitten on vuorossa illan toinen palkintokategoria, se on Suomen partiolaisten kultainen ansioristi. Suomen partiolaiset ry:n kultainen ansioristi voidaan myöntää partiojohtajalle tai partiotyön tukijalle tunnustuksena pitkäaikaisesta ja erittäin ansiokkaasta toiminnasta, joka on koitunut valtakunnallisen partiotoiminnan sekä piirin ja lippukunnan hyväksi. Palkinnon tulee jakamaan Suomen partiolaisten puheenjohtaja Siiri Somerkero sitten Anni Ylisen ja Heidi Backmanin kanssa. Kiitos. Ja ehdokkaat ovat. Ensimmäinen ehdokas on Pirkko Erä Lahden Eräjohdista. Pirkko on intohimoinen extreme ulkoilmaihminen. Hänellä on koko ajan työn alla joku vuoren valloitus tai jäätikön ylitysprojekti. Taas yksi yö lähempänä seuraavaa retkikuntaa. Kyllä nukuttikin hyvin. Tai ainakin siihen asti, kunnes se aamulehden jakaja tuli kolistelemaan tuohon rappukäytävään. Tämä on kyllä ihan mainio nukkumispaikka, että jos jotain negatiivista hakee, niin se on ehkä sitten ne logit ja rantasade, jotka välillä vähän hermoja syö, mutta muuten tämä on parasta, mitä ihminen voi toivoa. Elämä on kuin vuori, jota voi lähestyä useasta eri suunnasta ja eri tavoin.
Pirkko on valinnut vuorensa valloitukseen jyrkimmän rinteen. Kasitonniset alkaa olla valloitettuna, muutamaa viheliäistä poikkeusta lukuun ottamatta. Ja napat on bongannut ja Grönlannin tietysti. Ja seuraavaksi ajattelin mennä Alaskan halki potkupelkalla, että... Huumaa. Elämässä ei mennä pelkästään ylöspäin, vaan tasankojen jälkeen tulee eriasteisia alamäkiä, joihin myös Pirkko on valmistautunut harjoittelussaan. Nyt lähdetään roskiskatokseen niin, että heilahtaa. Eipä mitään eriä päin. Riihimäen aatteen vartioista. Partiolaisilla on olemassa useita ihanteita, joita he pyrkivät noudattamaan elämässään. Olla luotettava, tuntea vastuunsa ja tarttua toimeen sekä kunnioittaa toista ihmistä. Olkaa huoleti rouva, minä olen partiolainen ja saatan teitä turvallisesti kadun yli. Juu, näin. Juurikin näin. Aatoksille tärkeitä ihanteita ovat myös etsiä elämän totuutta, rakastaa luontoa ja suojella ympäristöä. Totuus löytyy tästä kartasta. No, ei se nyt oikein löydykään. No niin, vika on kompassissa. Juurikin näin. Kartan mukaan mennä. Suunnasta kartta oikein. Aatosmuinen partiolaisten tapaan rakentaa ystävyyttä yli rajojen ja kehittää itseään ihmisenä. Tää on mukavaa hommaa. Tässä huomaa kehittyvänsä ihmisenä. Juurikin näin. Kolmas ehdokas on Tilda Loikka Hämeenlinnan digitytöistä. Tilda on erikoistunut solmuihin ja ennen kaikkea niiden avaamisiin. Hän antaa järjestelmätukea Kuksa-partiorekisterijärjestelmästä hämäläisille lippukuntatoimijoille. Tällaisena on paalumuli. Ja, sori, mokuttaa. Halo. Siinä pitäisi lukea merimies, se on mun isolla kirjaimella. Ja, sori, koputtaa. Halo. Ja siinä pitäisi olla Jansson. Ja, hyvä, halo. Se, koputtaa. Halo. Onko sinä jäniksen käpälä? Ja, hyvä, hei. Solmuja on kiva avata, varsinkin niitä, jotka on aivan ummessa. Partio valmistaa jäsenistöä selviämään myöskin haastavissa olosuhteissa, niin maalla kuin kaupungissakin. Voi hitsi, kun tässä äskeisessä kokouksessa pääsi akku loppumaan mun kärikästä ja oli niin paljon asiaa muiden, että unohtui powerbankit ladata, niin nyt mä en oikein tiedä, että pääseekö mä analogisesti rautatieasemalle, kun mä hajuakaan. Mä myöhästyn siitä junasta. Ja varmaan on kyllä pakko kysyä joltain ihan oikealta ihmiseltä neuvoa, että... Apua. Tildalle on myös tärkeää verkottua kansainvälisten partioystävien kanssa ja Tilda osallistuu kansainväliselle etäpartioleirille. Tämä kansainvälinen etäjooga on oiva keino leiriyön jälkeisiin jumituksiin kropassa. Neljäs ehdokas on Leo Ahkera Akaan aktiiveista. Leo on nimensä mukainen lippukuntatoimija. Hänen partioviikkoonsa mahtuu, jos jotakin. Hei! Tänään on 20 sudenpennun kokous täynnä räjähtävää energiaa. Suunnittelin, että voisimme pukkihyvällä koko kokouksen ajan! Tänään onkin vuorossa seikkailijaryhmä. Jumpe suunnitteli, että voitaisiin pitää pukkihyppelykisa, jossa palkintona olisi hyppykeppi. Jumpe, mitä hän tekisi?
tekisi tänään Tarkonien kanssa. Oi niin! Mehän ei ole taidettukaan pitkään aikaan pukkihypellä. Kokeillaan sitä. Johtajiston kokouksessa pitäisi keksiä tänään lippukunnalle oma uusi lippukuntahuuto. No, tartsan mikä tartsan. Jumpe, taitaa kuitenkin mennä pukkihyppelyksi koko tämänkin kokous. Kiva päästä taas lippukunnan retkelle. Mulla on vastuulla huomispäivän aktiviteetti. Jumpe, taidaan vetää pukkihyppelyä. Kyllä nyt on taas akut ladattu tulevaa partioviikkoa varten, kun saa retkeillä koko viikon lopussa. Oi niin, Jumpe! Huomenna alkaakin joulukampanja ja saadaan se ruveta kiertelemään kalentereiden kanssa ihmisten koteja. Pukkihypelle! Kiitos, että vastasit mielelläni Tampereen elämäntistä. Iiro toteaa, että mulla on tekeminen ja aatepuoli kunnossa. Iiro, ole hyvä. Niukasti vai voitettu? Olkaa hyvä. Yksi mielestäni tärkeimmistä tavoista arvioida organisaatioiden ja järjestöjen johtamistehtävissä toimivien onnistumista on se, että minkälaisessa kunnossa nämä järjestöt jättää seuraajilleen. Iiro Lindberg on esimerkki sellaisesta johtajasta, jonka jälkeen tuleville on luotu pohja. Hänen vaikutuksellisen panoksensa ansiosta sellainen vankka perusta, oli kyse sitten toimintakulttuurista, taloudesta tai vaikka yhteyksistä sidosryhmiin. Ja näin annettu uusille johtajasukupolville mahdollisuus keskittyä siihen partiotoiminnan ytimeen, uuden luomiseen ja toiminnan kehittämiseen edelleen. Jo toimiessaan lippukunnassaan Tampereen eräpojissa Iiro onnistui lippukunnan johtajana luomaan lippukuntaan aivan erityisen ilmapiirin, joka kantaa hedelmään tänäkin päivänä. Vuodesta toiseen lippukunnasta nousee uusia motivoituneita ja osaavia vastuunsa kantavia johtajia. Tampereen partiolaiset ry:n pitkäjaitteisena puheenjohtajana Iiron työ on ollut erittäin vaikuttavaa. Tampereen suurimman nuorisojärjestön vaikuttavuus koko Tampereen alueella on ollut vahvaa ja Iiro on osaltaan ollut rakentamassa hyviä suhteita kaupunkiin sekä muihin alueellisiin järjestöihin ja vahvistanut siten sitä asemaa, joka tällä järjestöllä tällä hetkellä on. Iiron puheenjohtajuuden aikana tehtiin myös merkittäviä toimia partiotoiminnan tulevaisuuden kannalta. Yhtiöittämällä Hämeen partiokauppa, myöhemmin Partioetta Oy ja perustamalla Hämeen partiosäätiö. Näissä Iiron osaaminen ja pyyteetön tekeminen oli erityisen merkittävää ja siten Tampereen partiolaisten ja Hämeen partiopiirin talous on erittäin vakaalla pohjalla. Kiitoksena työstäsi partiotoiminnan hyväksi minulla on kunnia luovuttaa sinulle Iiro Suomen partiolaisten kultainen ansioristi numero 37. En varmaan pysty sanoa tässä mitään. Kiitoksia kaikille ja toivotan oikein mukavaa iltaa. Kiitos. Kiitos. Sain tuossa korvanappiini tiedon, että meillä onkin vielä yksi palkinto täällä jakamatta.
Siirrymme partiotaitokisoihin. Meillä näkyy olevan yksi oman tiensä kulkija metsässä. Kokenut pitkän partiouran tehnyt henkilö voi myös rennosti osallistua partiotaitokisoihin ihan vain kilpailijana. Siirrymme partiotaitokisoihin. Meillä näkyy olevan yksi oman tiensä kulkija metsässä. Kokenut pitkän partiouran tehnyt henkilö voi myös rennosti osallistua partiotaitokisoihin ihan vain kilpailijana. Tällä kertaa mä tulin yhden miehen partioina kisailemaan. No, tässä on tulossa mukava ja rentouttava metsäpäivä. Ulkoilua! No niin. Se, joka tulee ensimmäisenä tälle rastille, saa kunnian toimia rastimiehenä. Aha. Opeta 100 seuraavalle kilpailijalle 40 tunnetuinta solmua, ruotsinkieliset morseaakkoset sekä keskeisimmät veneilysäännöt savokielellä. No, ei tässä mitään. Kääritään hihat ja ruvetaan hommiin. Naapuripiiri on pyytänyt kuvauskohteemme hengennostatushommiin. Katsomoon on kokoontunut alueen aktiivin valmiina ojankaivuutalkoisiin. Päivän urakkana olisi saada kaivettua ojaa 100 metriä hyvään tarkoitukseen. Oh yeah. Mahtava päästä tänne mukaan luomaan porukkaa spirittiä. Yeah. Mahtavaa lauantai päivää koko poppoo! Joo joo. Tää onkin vähemmän. Osallistuja, kun mä ajattelin. 100 metriähän se oli. No, ei kai tässä mitään. Käydetään hihat ja ruvetaan hommiin. Teams-kokous on juuri alkamassa. Piiri on valittu vuoden 2030 Jamboreen järjestäjäksi. Nyt on tarkoitus valita raskaaseen ja vaativaan tehtävään joku nuori ja notkea tekijä tämän koko hulahalon vetäjäksi. Kyllä. Eikä kyllä kateeksi. Aikamoinen savottaa tiedossa sille, joka tähän projektiin lähtee. Tässä on just alkamassa hakijoiden karsinta virtuaalisesti. No niin. Oletko mä nyt oikeassa kokouksessa? Täällä on ketä hakijoita. Kyllä tää on oikea kokous. Hei, esittäytykääs nyt hakijat. No niin, joku ehdottaa ispaa. Just joo. Ah, no niin. Täällä lukee Jarkko Mäkinen päänäytöksi. Joo. No, ei kai tässä mitään. Käritään hihat ja ruvetaan hommiin. Jarkko Mäkinen, Tampereelta. Tulisitko Jarkko tänne kanssamme? Joskus käy niin, että toisten yllättäjä joutuu itse yllätyksi. Niille teistä, jotka eivät sitä tiedä, niin Jarkko tosiaan on vastuussa näiden kaalan järjestelyistä. Erilaiset projektit onkin ollut sulle tosi ominainen osa partiopolkua. Projektit ja tapahtumat, jotka on antanut tuhansille lapsille, nuorille ja aikuisille kokemuksia koko elämän kestävään matkan varrella ja tosiaan värittäneet sun partiopolkua vuosikymmenten ajan. Erityisesti sut muistetaan partion 100-vuotista historiaa juhlistaneen suurjuhla Sturfest 2007 suurtapahtuman johtajana. Ja mä itsekin osallistuin tapahtumaan 15-vuotiaana ensimmäistä kertaa. Tulin tänne Tampereelle partiotapahtumaan. Kuulin samoa ja ikäkaudesta ja sen ohjelmasta. Tapahtumat ei kuitenkaan ole ainut asia, jonka parissa sä oot partiossa toiminut, vaan kuvataan partion moniottelijaksi. Oot luotettava partioaatteen sisäistynyt partiojohtaja, jonka toiminta on ollut poikkeuksellisen merkittävää vaativissa tehtävissä niin omassa lippukunnassasi, Tampereen Kotkissa, piirissä, keskusjärjestössä ja Hämeen partiosäätiössä. Ja erityisesti nyt viime aikoina Hämeen partiosäätiön hallituksessa ollut mukana vastaamassa säätiön leirialueista ja kiinteistöistä. Ja ne niin kuin tapahtumat ja projektit on tapoja oikeastaan koota yhteen ihmisiä oppimaan itsestään ja toisistaan, luomaan uutta ja viemään tätä liikettä eteenpäin. Ja tästä kaikesta kiitoksena
sun työstä partiotoiminnan hyväksi. Mulla on ilo, Jarkko, luovuttaa sulle Suomen partiolaisten kultainen ansioristi numero 36. Tekemässä, niin näköjään mokia sattuu, mutta kiitoksia. Yllätti täysin ja on enemmänkin kiitollinen ehkä kuin ylpeä, koska on niin paljon saanut tästä liikkeestä, missä on saanut toimia vuodessa 1974 asti. Ja tehnyt niitä kaikkia erilaisia asioita, mitä on saanut tehdä. Se, että mikä on se yhteisö, missä saa tehdä näin erilaisia asioita, niin en osaa heti keksiä, että missä voisi tehdä tällainen täysin, niin kuin tuossa puhuttiin meidän ruokapöydässä, niin amatöörimäisellä pohjalla ollaan tehty esimerkiksi Loistonavajaiset, Kauramies, kaikki muistaa. Ja vastaavia sitä, että onneksi puheessa tottaan esille. Ja se on ihan mieletön. Itse olen niin sanonut joskus, että paljon enemmän on oppinut partion piirissä toimimaan, johtamaan, työskentelemään ihmisten kanssa kuin opiskelujen ja työelämän parissa. Silloin se on aikamoinen elämänkoulu, mikä tämä partio on mennyt. Minulla ainakin itselleni ollut. Mutta jotta tämä ilta olisi kiva, niin mä lopetan tähän. Kiitos. Paljon onnea kaikille palkituille ja nyt päästään nauttimaan jälkiruuasta. Yes. Vihdoin.